mun mielestä yöllä on parasta olla ulkona, mutta jostain kumman syystä vanhemmat ei vaan ikinä halua päästää mua ulos hirveen myöhään. Ja kyllä mä nyt tavallaan ymmärrän se, että se voi olla jotenkin vaarallista ja silleen, mutta come on, kyllä mä nyt osaan olla ulkona. Eli tänään tosiaan mun päivässä aiheena yö. Okei. Okay. S. U. M. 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 I. Summeri. Tarkentaisitko, olisitko kiva kamera? Olisitko kiva kamera? Tarkennä kamera. Iltaa kaikille, tai no itse asiassa keskiyötä kaikille. Kello on nyt 15-12 tällä hetkellä. Tää on niinku tällä hetkellä Veikkolan keskustassa. Eikä tää on niinku aivan se, missä kaikki meno tapahtuu. Ja kuten huomaatte, niin täällä ei tapahdu kyllä yhtään mitään menoa. On yksi tekijä, minkä takia kaupungissa on vaikea nauttia yöstä. Ja se on, tiedättekö, tämä. No, katulamput. Ei tuu sellaista kunnon pimeyttä. Mutta nyt mä lähden seikkailemaan lähimetsään ja... Kello on about 10 illalla. Tästä alkaa mun yö. Voisin vaihtaa lakanat, koska mulla on ollut nää lakanat jo vähän aikaa. Nää on tosi kivat, mä tykkään näistä toisaalta, mutta... Mä en tiedä, onko mä ainut, mutta mulla aina tekee mieli yöllä yleensä napostella jotain, jota mä tykkään syödä just jotain porkkanaa tai jotain tämmöistä kevyyttä, koska nää on ihan sikahyviä. Heissä vaan, kello on tällä hetkellä 7 ja mä ajattelin, että tänään vois kokeilla, että miltä tuntuu elää yöllä, tehdä ihan samat asiat kuin päivällä, mutta vaan yöllä. Saa nähdä, mitä tulee. Ihan jännä varmasti. Mutta vaikka mä kuinka rakastan tällaisia yöreissuja, niin yksi asia, mistä mä en tykkää, sillä mä pelkään vähän pimeätä ja mun kotipolku aina on tällainen todella pimeä. Pelottava fiilis. Vaikka kyllä mä oon vähän eksynyt tänne. Tuin tuota, mutta siis Google Maps näytti mulle. Mun pitää mennä vaan niinku tonne suuntaan. Viime kerralla, kun mä menin tästä, menin tonne suuntaan. Ja nyt kun mä oon mennyt tänne suuntaan, niin sit mä en tiedäkään, että ihan varmasti, että missä mä oon. Ja se on tosi kuumottavaa. Mä aina vähän hermoen näissä tilanteissa. Metsästä. Just kuulin tarkasti ääni. Mennään opiskelijakunnan hallituksen kanssa yöpymään. Saatte päästä vähän vilkuilemaan, mitä siellä tapahtuu. Pelaamme, mikä tää on? Biljardi. Niin perä. Moi. Banaani. Niin, no siis kello on nyt 12 yöllä. Me siis nyt lähdetään meille viettämään yötä. Eli siis Anna tulee meille yöksi. Oi herra. Ja sitten esimerkiksi, kun mä just tykkään olla pimeässä, mä oon tosi usein niin kotonakin pimeässä. Varsinkin jos mä oon yksin, mä tykkään sammutella niin kaikkia valoja. Ja sit aina jos mä oon just vaikka isän kanssa lähes lenkille tai tuun äidin kanssa kaupassa, sit se on hyvä aina, kun mä ollaan astuvassa rappuista, mä sanon ei valoja. Sit on silleen, selvä. Musta tuntuu, että meidän jutut on vähän liian väsyneitä, että niitä voisi ikinä kertoa näitä lopullisia. Me päätettiin tässä hieman kerätä tämmösiä hauskoja sanontoja ja... Ai perkkule. Ihanat. Musta kyllä tuntuu, että Malta elää öisin, niin mä itse oon aina ehkä ollut enemmän semmonen ei-yöihminen. Mä alkaa väsyttää hirveästi. Jos mun kaverit tykkää hengaa ja valvoa myöhään, mä oon silleen, että olisiko mä nukkuu. Sitten just sitä mieltä, että on pitänyt vähän niinku totuttaa itsensä valvoa myöhempään, jos haluaa hengaa kavereiden kanssa. Musta tuntuu, että mulla tulee kaikki parhaimmat ideat yöllä, että mitä mä voisin tehdä. Joku jotenkin yöllä kaikki tuntuu vaan jotenkin paljon paremmalta silleen. Mitäs meillä nyt olikaan läksynä? Essee aiheesta Chicagon hiiret.
tässä tulee menee ihan sikan aikaa. Olisiko tää kiva huomenna? Vai olisiko tää sittenkin kivempi? Mitä mä laitan huomenna? Kaikki on huonoja. Täällä ollaan Joensuun keskustassa. Kello on mitä? Se on 4:30. Jotenkin hirveän koolukka. Hyi, minä menen pois. Vaikka me onkin supersankarin, kyllä minäkin ruokaa tarvitsen. Ja mua ei muuten näy tässä kamerassa sit ollenkaan. Mä oon nyt täällä mun puhelimen taskulampun kaa. Mä oon ollut ihminen, jolla on ollut vähän ristiriitainen suhtautuminen yöhön ja pimeyteen. Yössä on ihana olla ja on ihanaa kun on yö. Samalla mä pelkään yötä ja pimeetä. Mut kun sitä ei sit kuitenkaan pelkää silleen niinku, miten vaikka ampiaisia tai korkeita paikkoja pelkää, vaan se on sellaista kiehtovaa pelkoa, että ei sitä halua paeta vaan. Mä ajattelin kertoa teille kauhutarina. Noipa kerran. Talo siellä eli metsän valtias. Eräänä päivänä kaksi lenkkeilijää tuivat talolle. Onks tässä enää mitään pointtia mennä nukkumaan? He menivät ovelle, koputtivat. Mitään ei kuulunut. Taloja! Sivistystä! Siinä oli metsänvaltias ja kädessään kirves. Näitä lenkkeilijöitä ei nähty enää. Yöstä selvitty 25:08. Hyvää huomenta. Minä lähden nukkumaan.